Tekoälyä ei tällä hetkellä koske mikään oma lainsäädäntö Suomessa tai Euroopan unionissa. Nyt Euroopan komissio on kuitenkin tehnyt ehdotuksen tekoälyn sääntelemiseksi. Nämä ovat kolme asiaa, jotka sinun kannattaa tietää ehdotetusta tekoälylainsäädännöstä. Ensinnäkin, komissio näkee tämän sääntelyn ennen kaikkea tuotesääntelynä. Eli lainsäädännöllä rajoitetaan niitä järjestelmiä, joita saadaan käyttää EU:n sisämarkkinoilla ja tuoda tänne. Tarkoituksena on lisätä kansalaisten luottamusta tuotteisiin, eli tekoälyjärjestelmiin EU:n sisällä, sekä luoda mahdollisimman toimivat ja vapaat sisämarkkinat. Toisin kuin paljon puhuttu tietosuoja-asetus, eli GDPR, tekoälyn sääntely ei lähde ihmisten oikeuksista tai niiden turvaamisesta, vaikka toki tämäkin on yksi osa pakettia. Toiseksi, sääntely perustuu riskeihin. Eli lainsäädännössä tekoälyjärjestelmät jaettaisiin kiellettyihin, korkean riskin ja matalan riskin järjestelmiin. Määrittely tapahtuisi sen mukaan, millaisia haittoja nämä järjestelmät aiheuttavat yksilöille ja yhteiskunnalle. Kiellettyihin kuuluvat ehdotuksen mukaan esimerkiksi järjestelmät, jotka muokkaavat ihmisen käyttäytymistä haitallisella tavalla, käyttävät hyväksi jonkin ryhmän heikkoutta tai pisteyttävät ihmisiä, esimerkiksi elintapojen perusteella. Korkean riskin järjestelmiin kuuluvat esimerkiksi liikenneinfrastruktuurit, turvallisuuteen liittyvät komponentit, muun muassa robottikirurgia liittyen, ja julkisen hallinnon järjestelmät, joilla on ihmisille suuri merkitys. Suurin osa sääntelystä koskisi korkean riskin järjestelmiä. Niille komissio ehdottaa tiettyjä vaatimuksia, jotka järjestelmien tulee täyttää. Muuten niitä ei voida kehittää EU-markkinoille tai käyttää täällä. Kolmanneksi, koska komissio ehdottaa lainsäädäntöä nimenomaan asetuksen muodossa, uudet säännöt olisivat sitovia sellaisenaan koko EU:ssa. Jäsenvaltioille ei jäisi juurikaan lainsäädäntövaltaa, eli käytännössä koko tekoälyyn liittyvä ala olisi jatkossa EU:n lainsäädännön alaista. Tavoite tässä on, että samat säännöt soveltuisivat tekoälyyn kaikissa jäsenmaissa, jolloin myös tuotteiden valvonta olisi helpompaa. Komissio näkee siis tulevaisuuden, jossa olisi vain yhdet yhteiset tekoälyn markkinat koko Euroopan unionin alueella. Komission ehdotus on vasta ehdotus. Sitä käsitellään nyt tavanomaisessa EU:n lainsäädäntöprosessissa. Siten kaikki jäsenmaat neuvottelevat vielä näiden sääntöjen sisällöstä. Myös parlamentin on hyväksyttävä asetus ennen kuin se voi tulla voimaan.